Okei, moro taas kaikille, eli se Samku on täällä, jatketaan Phoenix Wright Isotorniita eteenpäin. Ja se on taas tosi pitkä aika, kun mä oon viimeksi kuvannut videoita, mutta on ollut vähän kaikenlaista, josta mä en kuitenkaan nyt ala puhumaan, koska tässä Phoenix Wright-sarjassa, niin me voidaan oikein, tai ei ehitä oikein puhua muusta, just sen takia, koska tässä on tämmöistä jatkuvaa dialogia, niin kyllä te varmaan ymmärrätte muusta jossain muussa videossa siitä. Niin meidän pitää nyt saada joku ristiriita tähän hänen lausuntoonsa. Eli kuten ehkä muistatte, niin Phoenix puolustaa tässä itseään, kun me ollaan nyt syytetyn tuolissa. Eli the victim, she ran away, but you gave the chase. But you gave chase. Eli katsotaan vähän vielä tänne päin. Terrible impaction. Hän juoksi pois, mutta itse asiassa antaiskohan tää enemmän yksityiskohtia, jos me pressataan tätä. Voisitko olla vähän yksityiskohtaisempi siitä asiasta? Kas, näinhän mä just ajattelinkin. Uskon, että se on sen arvoista tietää. Kyllä. Tietenkin comprende, minä ymmärrän. Minä en ymmärrä sinua. Hänen kimppuunsa hyökättiin, tai sinä siis me hyökättiin mukaan hänen kimppuunsa. Sitten juoksi oikealle. Eikö siis, hetkinen, lukiks tossa edes niin? Siin luki muuten vasemmalle. Ja sen ton kuvan mukaan niin menikin vasemmalle. Ja nopea tarkistus. Juoksi oikealle. Vai niin, vai niin. Löydettiin näköjään heti alkuun se ristiriita tässä. Oletko aivan varma? Pröystäilijä. Kai neljäs kerta kun sanon jo. Kuten tiedät, minä olen aimisoposi luutellisen täydellinen. Okei, elikäs, mitä toi tuomari sanoo? Näköjään muuttaa tätä testimonia. Joo, run to the left. Ja tässä ei varmaan sen tarkemmin tarviikkaan miettiä, että vasen oikea ristiriita on yhtä kuin vastalause. Odota siinä! Herra White, olet kaivannut oman autasi. Mitä tämä on? Kuten sanoit, uhri juoksi vasemmalle. Mutta se on juuri sitä Miss Main testimonia vastaan. Testimoni on kiva sana. En jaksa sanoa lausunto. Hän sanoi, että juoksi oikealle. Huutomerkki. Ohoho, se on yksinkertaista. Olet kuulostanut väärin. En usko. Ja tässä on tämmönen jännä, koska mä en itsekään tiedä, että mitä Phoenix on nyt mielessä. Tämä äskenkään tiennyt, mutta se oli aika selvää kuitenkin, että tossa oli se ristiriita ja näin. Look at the floor plans. Tappaja oli täällä. Uhri oli täällä, jossa juoksi vasemmalle, kuten sanoit, että hän teki. Hän olisi juossut pois ovelta, joutuen ahtaaseen kulmaan itse asiassa. Ja siinähän ei olisi ollut mitään järkeä, se olisi ollut hyvin outoa. Hyvin outoa. Okei, tuolla nyt noin derppimäinen ääni varmaan on, mutta I didn't see her run to the left, I did. Aijaa. Phoenix, katso hänen naamaansa. En usko, että tämä antaa olla, mä vaan puhuen normaalilla äänellä tämän Maijan kohdalla, ei tästä tuu mitään. Mä oon vähän yrittänyt harjoitella, että mä pystyisin dubbaamaan Maijaa, mutta se ei oikeasti onnistu. En usko, että hän valehtelee. Välillähän sen näkee naamastakin. Totta. Ehkä hän just näki hänet juoksemassa vasemmalla, mutta mitä se voisi pitää paikkaansa oikeastaan? So, he did witness the killing. Ainoa juttu, joka mulle tulee tässä mieleen, on se, että se olisi nähnyt se jostain toiselta paikalta kuin sieltä hotellista. Kyllä teidän armonne. Miss May sanoo oikea, herra White sanoo vasen. Voitko selittää tämän meille? No, eikä tässä niinku
sen kummosempaa oo, että Herra White voi olla oikeassa, mutta itse asiassa, niin mä myös uskon tohon, että jos se nyt oikeasti ei valehdellu äsken, tai sitten se oli hirveä pokerin naama vaan. Mut muuten, niin se olisi varmaan nähnyt se jostain toisesta näkökulmasta, niin uskon, että molemmat on oikeassa. Kun on tommonen naama, niin kyllä mä varmaan oikeassa olin. Tällainen bossimoinen naama. Molemmat kertovat totuuden. Kerrankin. Ha, en usko. Itse asiassa se ei selitä mitään. On vain yksi skenaario, joka voisi selittää tämän kahden ihmisten väittämän väitteen. Mitä? Aika selvästi. Hän ei ollut nähnyt sitä tästä hotellista. Kyllä. Herra Bright, mitä sinä tarkoitat? Kyllä, mitä sinä tarkoitat, että hän ei nähnyt murhaa hotellista tai rikosta. Jos hän ei ollut hotellissa, missä hän olisi voinut olla? Ja sieltä se tuli. Tää nyt sen pitäisi olla vähän selvempää. Missäköhän oli? No, hän oli itse rikospaikalla. Ja vielä tarkemmin, hän seisoi tässä. Eli tässä. No ei vaan tässä. Se on aika selvää jo. Tässä hän seisoi. Katsokaa. V liikkuu tästä näkökulmasta oikealle. Sieltä ainakin mistä mä katon. Eli no varmaan teidänkin suunnalta. Mutta jos leikki sitten nyt, että katsotte tosta tappajan näkökulmasta, niin sehän näkyy just silleen, kun se juoksi vasemmalle. Please. Nyt ei ole huonojen vitsien aika. Tuo oli, missä tappaja seisoi. No shit, Sherlock. Kuka se tappaja mahtaa olla? Minä tarvitsen järjestystä. Kuka tahansa, joka häiritsee, joutuu pois täältä. Herra Bright, mitä sinä ehdotat? Rapskallion. Taas joku uusi sana, jota ei varmaan kukaan käytä missään vaiheessa koko elämänsä aikana, mutta the postulation of the defense are distortion of the truth, Your Honor. Eli jotain paskaa. Kyllä, tuo näyttää hieman kaukaa haetulta, mutta tossa on myös paljon järkeä. Mitä? Ja toi nauraa. Sinä tarjot meille paljon viihdettä, herra lakimies. Kyllä me sitäkin, mutta sen tärkeämpää, niin mehän puhutaan se. Mä puhutaan totuutta just tässä, että tämä on niin hauskaa, että minä muistin jotakin. Minä pyydän anteeksi. Jaha, ja tonko pitäisi sit riittää? Ai niin, mä unohdin, sähän lahjoit tuomarit ja Edgeworthin, joo. Tai siis tuomarin, nehän niitä on muuta, mitä mä oikein hölisen. Herra, teidän armonne. Voinko todistaa vielä kerran? Kuunnellaan sitten sinun muokattu testimonisi. Mä en tykkää lausuntosanasta yhtään, niin mä puhun silleen, että testimoni. Valittakaa siitä, jos haluatte, mutta mä nyt sanon vaan niin. Testimoni on hauskempi sana. En tiedä ollenkaan miksi, mutta näin se vaan on. Se on miellyttävämpi lausu. Kai se siinä. Miss May oli oikeassa, niin kuin minäkin. Kun sinä hyökkäsit tytön kimppuun, hän juoksi ensin vasemmalle. Sitten sinä löit häntä. Hullusti. Se oli mitä minä näin. Seuraavaksi. Hän viimeisillä voimillaan. Hän juoksi oikealle. Sinä jahtasit häntä. Ja annoit viimeisen iskun. Hyvin, hyvin brutaali väite. Tämä oli mitä rouva meinäki. Löit häntä katsos kahdesti. Hetkinen! The victim dodged an attack, then ran to the right. Hän väisti sen. Ei me mitään kahdesti lyöty. Tai noin. No joo, ei se tätä testimonia vastaan oikeastaan ole, mutta no eihän me olla edes tässä cross-examinationissa, eli ristikuulostelussa vielä, niin
Koitetaan ensin vähän pressata, koska tää on vähän vaikealta vaikuttava lausunto tai testimoni itse asiassa. Ristikuulustellaan ihmeessä teidän armunne. Tää voi olla vähän vaikeaa, musta tuntuu. Hänen on testimonissa oikeassa, kuten minunkin. Hän juoksi ensin vasemmalle. Voisikohan tässä olla jotain? Hän väisti hyökkäyksen ja sitten juoksi oikealle, eli siis... Joo, se tarkoittaa sitä, että se ekaksi juoksi vasemmalle tomukkaan. Ja löyt häntä hullusti. Tai brutaalitte. Savage on hullu. Siihen kyllä olisi joku hienompikin sana, mutta... Se on melkein sama asia kuin hullu, ainakin mun tietääkseni. Sitten ne juoksi oikealle. Eli tästä toi ei vielä silleen valehdellu. Johtasit häntä ja annoit viimeisen iskun. Tai hetkinen! Me ei ole katsottu tätä vielä. Kertaakaan varmaan. Kuoli tylpän esineen iskusta. Hän eli ehkä muutaman minuutin lyönnin jälkeen. Itse asiassa... Okei, tässä lukee... Mä keksin jotain. Se oli mitä Romo Main näki. Mut eikö toi sanonut vielä, että... Kyllä. Lyötään tämän kahdesti. Ja tän mukaan... Häntä oli lyöty vain kerran. Hitto, mä tajusin nopeasti tämän. Mä veikkasin, että tässä olisi mennyt jotain 10 minuuttia, mutta... Näköjään se... No ja meillä on vielä... Ihan tarpeeksi näitä huutomerkkejä, niin... Mä en nyt täysin varma tästä, koska tää peli on välillä vähän tämmönen... Kimurantti, niin... No meillä on täydet nää huutomerkit, niin... Mä en keksi nyt ainakaan tässä vaiheessa mitään muuta, joten... Siinä olisi kyllä paljon järkeä. Että... No ja kyllähän sen lukis tässä, jos olisi niinku kahdesti lyöty, niin... Eiköhän se oo tää... Oo, musiikki loppui, se tarkoittaa, että se on se... Herra White! Hän kuoli yhdestä lyönnistä. Mitä sinulla on sanottava siihen? Erp! Eipä auta oikein tässä vaiheessa, sanoa Erp. Nyt on minun mahdollisuuteni saada hänet kiinni tätä vastaavaa. Herra White! Etkö sinä kertonutkin meille, että olet Absubusin luutellisen täydellinen? En käytä enää tuota lausetta. Just ton mä halusinkin kuulla. Nyt on yksi ärsyttävä lause vähemmän ton suusta. Teidän armonne. Voisiko kysyä todistajalta uutta testimonia tai lausuntoa? Mun pitää nyt päättää, vaikka sanoa se testimoni vai lausunto. Kai se... Toivon, että se on teille ihan sama, koska mä oon nyt käyttänyt niitä molempia sanoja niin useasti tämän videon aikana, että... Ei voi mitään. Hän on varmasti ihan sekaisin. Eikö se... Hän on... hämmentynyt, teidän armonne. Haluaisin, että ottaisimme 10 minuutin tauon. Kyllä. Mitä? Mitä 10 minuutin tauko? Mä päästään vihille tästä. Hän on hämmentynyt, koska hän valehtelee. He's lying. Eli ei kerro totuutta, herra tuomari. Siellä ei pidä ottaa mitään taukoa, teidän armonne. Kyllä, me tahdomme oikeutta. Älkää antako hänen karata. Kyllä, mitäs nyt sanot? Eipä se taida oikein auttaa tää lahjottu. Paljon monta dollaria sä nyt sait, tai mikä se summa onkaan tässä Phoenix Wrightin maailmassa. Mä veikkaan, että dollari. Ihan vaan jonkun takia. Koska tää on englantilainen versio. Ja USA:n jenkkiasukit luulee, että USA on... Maailman keskipiste. Jos olette nähnyt sellaisen videon kuin typerät amerikkalaiset. Tai siis dumb americans. Ei kuitenkaan eksytä siihen aiheeseen nyt vaan. Ei mulla oikeastaan mitään amerikkalaisia vastaan. Mutta ei jatketa tuolla yhtään sen enempää mitä mä olin sanomassa. Vaan että jos todistaja haluaa uusia hänen testimoninsa. Taasko kerran pitäisi uusia se?
No, yleisö on meidän puolella. Tästä sä et pääse karkuun. Miten toi pystyis mukaan muuttamaan sitä enää tästä? Okei. Miten toi pystyis muuttamaan tota enää tästä? Minä katsoin toiseen ikkunaan, kun kuulin sen esineen putoavan, tai sen jutun putoavan. Sitten minä näin rouva Mia juoksevan vasemmalle. Sinä eli tappaja, hyökkäsit hänen kimppuunsa, tätä väisti. Ja sitten hän kääntyi, hän ran for the door, eli juoksi ovia kohti. Sitten sinä löit häntä. Twap! Twap indeed! Joo. Herra, teidän armonne, mitä nyt? Minun vatsani, sitä sattuu. Voi voi! Deal with it! Hyvä, Phoenix. Tollaista lausetta ei pidäkään suomentaa, koska se kuulostaa ihan täydellisesti noin. Deal with it! Tämä on melkein ohi. Sinun osaltasi! Okei, eli koska mä veikkaan, että toi ei saanut tota mitenkään korjattua. Toi vaan selitti jotain. Katsoin sitä toista ikkunaa, kun kuulin, että heard a thing fall. Mikä juttu oikeastaan? Miksi toi puhuu nyt? That thing fall, niistä mäkin mietin. Mitä se tarkalleen ottaa tarkoittaa? Huh? The glass light stand. Eli siis... Tätä varmaan tarkoitti. Niin, mut... Mitä se nyt ois voinut yhtäkkiä vaan pudota? Ei keskitytä siihen kuitenkaan. Phoenix! Doesn't something about that strike you as odd? No itse asiassa joo, eihän se noin vaan voi kaatua. Sitä mä just ajattelen. Painetaan pidemmälle, herra White. Mitä? Son, you're saying you saw the glass light stand. Eli sinä sanot, että sinä näit sen. Kyllä. Then change your testimony to reflect that. Anteeksi minun mokani. Kyllä taitaa aika kömpelysti nyt mennä tuolla herra Whiteilla. The witness will revise his testimony. Hitto, minkälaista pelleilyä tää on. A light stand was lying on the floor when I looked. No, mä veikkaan, että tässä alussakin voisi olla jotain näytettävää, mutta mennään vähän pidemmälle aluksi. Sitten näin, kun rouva Mia juoksi vasemmalle. Painetaan tässäkin. Jos me saatais totakin muutettua tota lausetta. Rouva Mia. Herra White. Tiesitkö tämän... uhrin henkilökohtaisesti? Tai tunsitko hänet? En. Tripla ei. Miten olisin voinut? Vastalause. Ei tässä ole mitään outoa. Paitsi sinun kampauksesi. Itse asiassa se on ihan siisti, mut... No joo. En mennä siihen. I will not have you harrying the witness. Harrying the witness? Mitäkään se tarkoittaa? No joo. Niin silläkään mitään väliä oikeastaan. Keskitytään tähän nyt. The killer you attacked her, but she dodged. Tässä ei ole mitään outoa. Hän kääntyy ja juoksi. Hetkinen. Joo, me hyökätään hänen kimppuunsa. Hän päisti. The victim dodged an attack and ran to the right. But she was counter-struck. Eli tutta siis... Tää on main näkökulmasta. Eli siis... Ei tässäkään lausessa mitään vikaa oo. Kääntyi, onko se hyvä kohti, joo. Sitten sinä löit häntä.
ja Twap. Oliko tossa kaikki? Mä pressaan vielä tätä ihan varmuuden vuoksi. Twap. Ei kuulosta mitenkään yhtään savage, eli siis hullulta hyökkäyksiltä. Hyökkäykseltä! Kuin sinun aikaisemmassa lausunnossasi. Hohoho, no kyllä, olen rauhanmies. Ihan hirveetä valehtelua. Nyt on kyllä sellaista valehtelua, että sinun on pakko joutua vankilaan tosta lauseesta vaan. Ainoastaan. Noin perseestä varmaan tuo omatunto on, kun tolla tavalla valehtelee, että on vielä rauhanmies. Phoenix. He's getting a lot less talkative. Joo, se me ollaan kyllä huomattu. Se ei nyt puhu yhtään niillä vaikeilla kasanoilla ja vaikuttaa sieltä, kun se olisi jo saatu kiinni. Rysän päältä. Hän varmaan pelkää. Mut se ei oikeastaan ole niin helppoa, koska ei tää nyt ihan selvääkään ole vielä. A light that was lying on the floor when I looked. Nyt on yksi semmonen asia, että light standi oli tässä. Eli nyt katsotaan tän Herra Whitein näkökulmasta. Sieltä suunnasta katsottuna se oli oikealla. Okei. Okay. Eli siis toi light standi oli oikealla. Sitten näin Romion juoksevan vasemmalle. Eli siis ovea kohti. Hän väisti. Hän kääntyi ja juoksi ovea kohti. No mut sit se olisi oikeeta kohti. Eli tässä on se juttu nyt. Just sen takia tän naama muuttuu tällaiseksi tässä seuraavassa kohdassa. She turned and ran for the door. Nyt on vaan se juttu, että mä tiedän mikä tässä on vikana, mut mä en tiedä tarkalleen, missä kohdassa mun pitää näyttää ja mitä. Eli pitää vähän miettiä. She dodged an attack and ran to the right, but she was counterstruck. Vai onko se sitten tää? Anteeks. Joo, tässä ei taida olla yhtään mitään. Niin missä kohdassa mun pitäisi näyttää? Pitää varmaan vaan vähän kokeilla. Kun tää peli on niin yksityiskohtainen, tai siis niin tarkka. Että tää voi nyt olla vähän hätiköidyn. Tai siis tää voi vaikuttaa vähän siltä, kun mä hätiköisin, mutta painetaan. Joo, mä tiesin, että toi menee ihan väärin. Bla bla bla. Me tiedetään, mikä on vikana, mutta meidän pitää näyttää se jossain oikeassa kohdassa, että me emme saa penaltia. No mä kyllä veikkasin, että muutenkin olisi saatu ainakin yksi tollanen rangaistus, eli penalti. Oliko tää se sama lause, mikä oli äsken vai? Eiku hetkinen, tässä me varmaan voitais näyttää tää. Attacked her, but she dodged. Väisti. Sitten hän juoksi vasemmalle. Tota noin. Mä luulisin, että sittenkin tässä. Tää on niin tarkkaa puuhaa. Nyt se on meidän ainoa tota vihollinen se homma, että tää on niin tarkkaa. Eli vain se voi satuttaa meitä. Ran to the right. Joo, eipä tietenkään. Okei, nyt mun pitää vähän aikaa miettiä tätä. Joo, joo, joo. Penalti, bla bla bla. Objection overruled. Ei voittanut mitään pisteitä tuomarin kanssa, ihan kun sillä olisi muutenkaan mitään väliä, kun se on lahjottu. Hän juoksi vasemmalle. Eli siis hitto, kun mä tiedän mikä tää juttu tässä on, mut kun mä en löydä sopivaa kohtaa niinku näyttää jotakin todistetta. The killer you attacked her, but she dodged. Mä tajun tehdä tälleen, että kun tää olisi muutenkin hyvä cliffhangeri, niin mä jätän tän tähän ja jos voi sitten vähän tämän jutun kanssa oikeastaan auttaa, koska
mä keksin jo mikä tossa on vikana, mä en tiedä mitä todistetta näyttää ja missä, ja minkä lauseen kohdalla. Niin, kommentoikaahan siitä sitten ja... Se olisi sitten moro.